Eli nimeni on Juho Aalto, työskentelen Helsingin yliopistossa fyysisenä työskentelypaikkana Hyytiälän metsäasema, eli tämmöinen yliopistollinen kenttäasema, joita pitkin Suomea eri yliopistoilla jonkun verran on. Aiheeni on boreaalisen metsän hiilivetyemissiot ja muuttuva ilmasto. No kas, siinäpä on mukava kokoelma tämmöisiä kuumia aiheita, kun on vähän metsää ja hiilivetyä ja vielä ilmastonmuutoskin. Tämä sivuaa mun väitöskirjat, tutkimusaiheita ja sitten sen jälkeen tutkimusta, missä on ollut mukana. Nyt tämä tietopuolinen sisältö, niin jos ei jaksa seurata tai on hankala seurata, niin se ei ole oikeastaan nyt edes se pointti, mistä mä haluan puhua. Varsinainen esityksen pointti on tuota luonnontutkijan tuska siitä, kuinka mitä syvemmälle tutkimusaiheeseen menee, niin sen vaikeammaksi ja monimutkaisemmaksi näennäisesti yksinkertaiset asiat tuntuu muuttuvan. Paljastuu yhä uusia tietoaukkoja, löytyy yhä uusia prosesseja, hankalaa dynamiikkaa ja lopulta voi tulla tilanteeseen, jossa tuntuu, että ei enää edes tiedä, mitä ei tiedä. Siinäpä on outline, eli kerron hieman perustietoa. Sitten esitän 5 riitasointua perinteiseen näkemykseen. Kutsun niitä riitasoinnuiksi, mutta oikeasti kyse on siis uusista löydöksistä, joita tutkimustyön ohessa olen ollut mukana havaitsemassa, jotka tekee tätä monimutkaisuutta ja lisää tätä luonnontutkijan tuskaa. Ja sitten hieman johtopäätöksiä. Muutama sananen tästä tahosta, missä työskentelen, eli varsinaisesti palkkaa maksaa tämmöinen INAR, eli Ilmakehätieteiden keskus, joka suorittaa monipuolista tutkimusta ekosysteemi- ja ilmakehän vuorovaikutuksesta aika monitieteisesti. Parhaiten meidät tunnetaan näistä meidän pitkäaikaisista aikasarjoista, mitä muun muassa täällä Juupajoen Hyytiälässä mitataan. No niin, hieman perustietoa, eli biogeeniset hiilivedyt. Yleensä alalla puhutaan siis volatile organic compound, eli VOC, yhdistelmällä, ja toi B tulee sitten tästä biogeenisestä, eli luonnosta peräisin olevista hiilivedyistä. Mä olen valinnut suomenkielisen sanan biogeeniset hiilivedyt. Isopreeni on määrällisesti suurin yhdiste, mutta ei kauhean mielenkiintoinen, koska se reaktiivisuus on hieman matalampi. Sitten on paljon, siis satoja erilaisia yhdisteitä, joita tähän ryhmään kuuluu. Metaania ei kuitenkaan, vaikka se noin kemiallisesti on hiilivety, niin sitä ei lasketa näiden joukkoon, koska se on taas sitten kasvihuonekaasu. Eli metaani jätetään yleensä laskematta mukaan. Näitä tulee luonnollisista lähteistä, siis kasveista, maaperästä, hyvin moninaisten prosessien kautta. Globaalisti on esitetty arvioita, että tulisi tuommoinen 760 teragrammaa vuodessa, siis jos lasketaan näissä yhdisteissä oleva hiili. Ja Suomen estimaatti on sitten vastaavasti vähän pienempi. Sitten on tärkeää huomata, että nämä biogeeniset lähteet on huomattavasti voimakkaampia kuin antropogeeniset lähteet näille hiilivetyemissioille. Eli kyllä on ihmisperäisiä lähteitä, polttoprosessit, teolliset prosessit, liuottimet, mutta biogeeniset lähteet on kertaluokkaa suurempi. No miksi näitä hiilivetyjä sitten tutkitaan, niin kun niitä tulee sieltä eri lähteistä ja niitä pääsee ilmakehään, niin ne vaikuttaa sitten ilmakehässä eri asioihin. Meillä ehkä tärkein tutkimusaihe on tuo pienhiukkasten muodostuminen, eli kun on nämä reaktiivisia hiilivetyjä ja ne hapettuu ilmakehässä, niin sitten ne hiilivetyjen hapetustuotteet osallistuu pienhiukkasten muodostumisprosessiin. Ja näillä pienhiukkasilla on sitten ilmastovaikutuksia, joita on sekä lämmittäviä että viilentäviä, mutta nettovaikutus on kuitenkin viilentävä, ja silloinpa myös näiden biogeenisten hiilivetyjen nettovaikutus on ilmastoa viilentävä. Mutta sitten on muitakin prosesseja, eli hiilivedyt pidentää ilmakehässä metaanin elinikää, kerron siitä myöhemmin hieman lisää, ja sitten ne osallistuu alailmakehän otsonin muodostukseen, ja alailmakehän otsonihan on sitten ihmiselle haitallista. No sitten hieman lisää perustietoa, eli ekosysteemin vaikutukset säteilypakotteeseen.
Säteilypakote on joko negatiivinen tai positiivinen. Negatiivinen säteilypakote tarkoittaa sitä, että se pyrkii viilentämään ilmastoa, ja positiivinen säteilypakote pyrkii lämmittämään ilmastoa. Nämä voidaan jakaa kolmeen ryhmään, nämä ekosysteemin vaikutukset suoranaisesti, eli meillä on tuo hiilitase, mistä yleensä puhutaan kaikkein eniten, hiilen jaluista, hiilen lähteistä. Sitten on heijastuvuus, eli se, miten tehokkaasti pinta absorboi saapuvaa auringon säteilyä, ja sitten nämä pienhiukkaset. Sitten jos se ekosysteemi tuottaa raaka-ainetta ihmisen käyttöön, niin sitten tulee vielä tämä raaka-ainetuotannon osalta huomioitavaksi se, että korvaako se raaka-aine jotain esimerkiksi fossiilista raaka-ainetta, tai sitten se, että muodostuuko raaka-ainetuotannon myötä uutta hiilivarastoa, esimerkiksi puurakentaminen esimerkkinä siitä, että kun puuta pannaan talteen talon seiniin, niin se menee hyvään hiilivarastoon. Ja nyt tässä keskitytään tässä esityksessä tuohon pienhiukkaspuoleen tai hiilivetyjen vaikutukseen ilmastoon niiden pienhiukkasten kautta. Mutta että kokonaisuus on huomattavasti monimutkaisempi sitten, kun ottaisi noin kaikki säteilypakotteen osat mukaan. No, mitä sitten tiedetään näiden biogeenisten hiilivetyjen tulevaisuudesta muuttuvassa ilmastossa? Tuossa on yksinkertaisia kehityskulkuja listattuna, eli on jo aika pitkään tiedetty, että nämä prosessit, jotka luonnossa vapauttaa hiilivetyjä, niin ne on lämpötilariippuvaisia, eli kun tulee lisää lämpöä, niin tulee lisää hiilivetyä. Sitten toisaalta ne on valoriippuvaisia, eli lisää valoa, niin tulee lisää hiilivetyjä, mutta on oleellista huomata, että ilmastonmuutoksessa valon määrähän ei lisää. Sen sijaan kasvukaudet pitenee ilmastonmuutoksessa, eli aktiivinen kausi kun pitenee, niin tulee lisää hiilivetyjä. Sitten ilmastonmuutos lisää erilaisia stressitekijöitä kasveille, biottisia stressitekijöitä kuten hyönteistuhoja tai abioottisia stressitekijöitä kuten kuivuustuhoja. Ja siellä on erilaisia vasteita, että se voi lisätä tai vähentää hiilivetyjä. Ja sitten tiedetään, että korkeampi hiilidioksidipitoisuus lisää hiilivetyjen määrää. Tästä tulee yhteenlaskettuna, että ilmaston muuttuessa niin hiilivetyjen määrä lisääntyy ja siitä tulee negatiivinen säteilypakote, joka tarjoaa vähän jarrua ilmaston lämpenemiselle. Siis ilmaston lämpenemistä ei ole nyt kuumottu tällä, vaan sillä jarrutetaan ilmaston lämpenemistä. Sitten on näitä riitasointia, mitä minä lupasin. Ja mennään nämä aika nopeasti lävitte, koska näistä nyt oleellista oli tosiaan vain huomata se, että nämä lisää sitä kompleksisuutta tähän näihin ensin esiteltyihin yksinkertaisiin kehityskulkuihin. Eli tehtiin tutkimus, jossa me havaittiin, että puut kasvaessaan vapauttaa hiilivetyjä. Ja hetkellisesti niin paljon meidän tutkimusmetsikön männystä sitä vapautuu, että ne jopa hallitsi sitä mäntymetsän emission määrää. Ja mitään tällaista ei ole missään emissiomalleissa sitten käytetty. Eli tämä on semmoinen löydös, joka ei ole vielä päätynyt mihinkään sovelluksiin. Tosi rajoitteitakin on. Otanta oli hieman pieni, eli tämä tutkimus on tehty tasan yhdestä puusta. Nämä on vähän työläitä tutkimuksia tehdä, niin näiden kanssa usein ajaudutaan sitten aika pieniin otoksiin. Toinen uusi löydös, mikä me tehtiin, niin havaittiin, että keväällä puut kokee valostressiä ja sen seurauksena ne vapauttaa suuria määriä hiilivetyjä. Ja tätäkään ei ole käytetty missään emissiomallissa tai muussa vastaavassa mallissa, ei ole sovellettu vielä. Tämäkin perustuu vain yhteen puuyksilöön, eli on hieman rajoittunut tulos. Kolmannessa riitasointuesimerkissä meillä on sentään jo 40 puun otos. Havaitsimme perimästä johtuvaa vaihtelua, eli puuyksilöiden välillä tämmöistä vaihtelua siinä, että minkälaisen sormenjäljen niiden hiilivetyemissioista voi löytää. Toiset puut päästää paljon pineenejä, toiset päästää paljon kareeneja, ja sitten on puita, jotka ei oikein osaa päättää, päästäisikö ne paljon pineeneitä vai kareeneita. Ja tällä on vaikutusta sitten siihen, tällä koostumuksella siihen, että mitä siellä ilmakemiassa tapahtuu. Ja tämäkään ei sisälly mihinkään emissio- eikä ilmakemian malleihin, vaan yleensä malleissa aina ajatellaan, että kaikki puut ovat identtisiä, eikä niiden välillä ole vaihtelua tämmöisissä tekijöissä.
Tämä perustuu myöskin vain yhteen puulajiin ja vain muutamaan metsikköön, eli otanta on taas aika rajallinen. Sitten on tämmöinen hieman suuremman mittakaavan ilmiö, mitä ollaan tutkittu, eli viimeisen 10 vuoden aikana tämmöiset palautekehät on ollut kova tutkimusaihe, ja tässä on yksi, mitä meidän ryhmässä on tutkittu. Mä käyn hieman lävitse tuota palautekehää, että pääsette jyvälle, eli hiilidioksidipitoisuuden kasvun nousu nostaa lämpötilaa ja yhteytystä, siis toi GPP on yhteytys, cross primary production. Ja korkeampi lämpötila ja korkeampi yhteytys tarkoittaa lisää näitä hiilivetyjä, ja niissä sitten ajaudutaan kahteen eri luuppiin. Tuo alempi luuppi on kirkkaan taivaan luuppi, jossa muutaman stepin kautta päädytään siihen, että yhteytystehokkuus voimistuu. Ja sitten yläluuppi on pilvisen taivaan luuppi, jossa tulee mukava negatiivinen palaute, eli päädytään siihen, että tulee pakote kohti matalampia lämpötiloja. Siellä on siis tämmöinen negatiivinen takaisinkytkentä tuolla yläluupissa. Ja tällaisiakään, no siis tästä on lukuarvot vielä työn alla, eli näitä työstetään jatkuvasti eteenpäin, että saataisiin noille eri stepeille lukuarvot aikaiseksi. Mutta tämä ei sisälly sen tähden vielä mihinkään malleihin, eikä ole sinänsä sovellettu, ei ilmastomalleissa eikä muissa. Ja sittenhän nämä palautekehät myöskin hieman vaarallisia. Täytyy muistaa, että jokaisen stepin epävarmuus, mitä siellä kuitenkin aina on, niin ne kertautuu tuolla kehässä. Ja nämä on hieman arvaamattomia sen tähden tuloksiltaan, että ne voi ajautua sangen epävarmoihinkin tiloihin. Viimeinen esimerkki on tämä metaani, mistä mä lupasin puhua. Alalla on ikiajat puhuttu siitä, että korkeimmat hiilivetypitoisuudet ilmassa tarkoittaa sitä, että metaanin elinikä kasvaa, mutta oikein kukaan ei tuntunut tietävän, että kuinka paljon metaanin elinikä kasvaa, ja niinpä meillä tehtiin tuommoisia ilmakemian mallituksia, joiden avulla todettiin, että eri skenaarioissa metaanin elinikä kasvoi muutamasta prosentista yli 10%. Ja se siis tapahtuu niin, että metaani ja nämä muut hiilivedyt, niin ne kilpailee ilmassa samoista hapettajista. Ja silloin, kun on enemmän näitä muita hiilivetyjä kuin metaania, niin ne käyttää niitä hapettajia enemmän, ja silloin on vähemmän hapettajia metaanihapettamiseen, ja silloin metaanin elinikä kasvaa ja metaanipitoisuudet ilmakehässä kasvaa. Ja koska metaani on voimakas kasvihuonekaasu, niin se tekee tästä mielenkiintoista. Tämäkään ei sisälly mihinkään ilmastomalleihin toistaiseksi. Toivottavasti tulevaisuudessa sisältyy. Siis vedän hieman yhteen näitä löydöksiä. Vasemmalla kuvattuna nämä tunnetut kehityssuunnat, jotka oli näitä sangen suoraviivaisia, ja nyt sitten nämä uudet löydökset viittasi kasvusta ja valostressistä vapautuviin hiilivetymääriin, perimän vaikutukseen hiilivetyemissioiden koostumukseen ja sitten näihin palautemekanismeihin, mitä sieltä voi löytyä viilentäviä tai lämmittäviä palautemekanismeja. Ja nämä lisää aivan ihanalla tavalla monimutkaisuutta tähän tutkimusaiheeseen. Ja sen voi nyt sitten tietysti ajatella, että se on aarreaitta, mistä voi ammentaa vielä kauas tulevaisuuteen, mutta alussa jo viittasin siihen luonnontutkijan tuskaan, että kyllä siitä sitten tulee vähän sellainen tuskakin, että ei tiedä, että mitä meiltä vielä sitten on löytämättä näiden lisäksi. Siellähän voi olla vaikka mitä. Vedän hieman yhteen myös tätä laajempaa perspektiiviä. Nämä uudet löydökset, mitä mä tuossa muutaman esittelin, niin ne ei ole siis päätynyt toistaiseksi mihinkään mallikäyttöön, eikä ne kyllä vielä ansaitsekaan päätyä, koska tuommoinen kerran löydetty ilmiö, niin kyllä sitä täytyy vahvistaa ja kokeilla ja koittaa löytää vähän muualtakin kuin yhdestä puusta tai yhdestä metsiköstä. Se on selvä asia, että sellaisena ne ei ansaitsekaan vielä tulla sovelluksiksi käyttöön. Mutta toisaalta on niin, että nämä tämmöiset asioita monimutkaistavat tutkimuskysymykset on jossain määrin epäsuosittuja. Yksinkertaisista aiheista on yksinkertaisempaa julkaista. Sitten kun ruvetaan katsoa vaihtelua, yksittäisiä prosesseja ja palautteita, niin siinä on paljon työtä ja usein käy niin, että pieniä yksityiskohtia kun tutkitaan, niin niiden suoraviivainen vaikuttavuuskin on vähän niin ja näin, että kuinka sille saa rahoitusta, kuinka miellyttävää on julkaista sellaisesta aiheesta, joka ei johda heti läpimurtoihin.
Mutta kyllä mä oon rehellisesti sitä mieltä, että pakkohan meidän on yrittää, eli ymmärryksen rajathan laajenee vain, kun me selvitetään näitä yksityiskohtia ja niiden osuutta kokonaisuudessa. Lisähaasteen tarjoaa sitten tämä valtava vaihtelu, eli mä olen listannut tuohon muutamia suuria lukuja. Maailmassa on eri arvioiden mukaan aika monta puuyksilöä. En tiedä, kuinka tuo puuyksilöiden luku pitäisi tuosta lukea, kun siinä on niin pahuksen monta nollaa. Metsääkin on onneksi vielä jäljellä aika paljon metsäkadosta huolimatta. Meillä on yli 60 000 puulajia ja muut lajit, kasvilajit ja eliölajit siihen päälle. Tuhansia erilaisia kasvupaikkoja ja yhdessäkin mäntymetsässä laskin, että voi olla yli 100 miljoonaa kappaletta neulasia hehtaarilla. Joten siis vaihtelua riittää. Että tulee se tuska, että miten voidaan kvantifioida ilmiöt, mitä tuommoisessa kontekstissa tapahtuu. Miten ne voidaan kvantifioida riittävässä laajuudessa ja riittävän luotettavasti ja mistä tiedetään, milloin se on riittävän laajapohjaista ja luotettavaa tietoa. Ja lopulta, mistä edes tiedetään, että mitä tietoa meiltä vielä puuttuu. Tästä päästään siihen aukkoihin tiedon puutteessa, mikä mulla oli alaotsikossa. Mä päätän tämmöiseen 13 vuotta vanhaan toteamukseen, minkä joukko hiilivetytutkimuksen kärkinimiä teki. He tutki sitä artikkelissaan, että miksi näiden isopreeniemissiomallien tulokset on niin yhteneviä. On joukko malleja, jotka tuottaa suunnilleen samanlaisen tuloksen, mutta monoterpeenien osalta mallien tulokset oli huomattavan erilaisia. Ja he päätyivät siihen tulokseen, että ne isopreeniemissiomallit jako suunnilleen saman tietopohjan, kun taas näiltä monoterpeenimalleilta puuttui yhteinen tietopohja, ja sen tähden niiden tuloksetkin oli sitten sangen eroavaisia. Ja siitä tämä tutkijajoukko päätyi siihen, että meidän pitää myöntää, että meillä ei ole pelkästään epävarmuuksia, vaan meillä voi olla todella niin suuria aukkoja tiedoissa, että jotkut asiat on toistaiseksi vielä tuntemattomia. Ja 13 vuodessa tämä asia ei niin valtavasti ole edistynyt, eli vauvan askelin mennään eteenpäin, mutta kyllä minulla on sellainen tuntuma, että näissä aiheissa riittää vielä muutamaksi sukupolveksi tongittavaa. Ja ei ole tarkoitus nyt sitten olla kauhean pessimistinen, vaan todeta, että tiede edistyy, mutta toisinaan tuskaisen hitaasti. Kiitoksia. Kiitoksia, Juha.